Hei, olen Tienaa taidolla. Moni nuori yrittäjä yrittää tehdä vaatebrändin, mutta aina vain epäonnistuu. Epäonnistuminen voi tapahtua, jos ei ole perehtynyt asiaan paremmin. Tällä videolla kerron, kuinka perustaa vaatebrändi, ja näiden neuvojen avulla et varmasti epäonnistu. Eiköhän mennä suoraan videon pariin. Ja valitse nimi, suunnittele logo ja kehitä tunnistettava brändi-identiteetti. Luo tarina, joka kietoutuu vaatteidesi ympärille. Aloita tuotesuunnittelu. Valitse laadukkaat materiaalit ja harkitse ainutlaatuisia yksityiskohtia, jotka erottavat vaatteesi kilpailijoista. Kun suunnitelmat ovat valmiit, etsi luotettavia valmistajia. Alibaba voi tarjota laajan valikoiman vaihtoehtoja, mutta varmista, että valitset luotettavan kumppanin. Alibaba voi olla hyödyllinen resurssi tuotteiden hankkimisessa. Tee huolellisia taustatutkimuksia ja neuvottele tarkasti sopimusehdoista varmistaaksesi sujuvan yhteistyön. Rakenna verkkokauppa, joka heijastelee brändisi identiteettiä. Huolehdi selkeästä navigoinnista ja houkuttelevista tuotekuvauksista. Parhaimman verkkokaupan saa, kun käyttää Shopify-verkkokauppasuunnittelijaa. Käytä sosiaalista mediaa, influenssereita ja muita markkinointikanavia kasvattaaksesi näkyvyyttäsi. Seuraa myyntiä ja asiakaspalautteita ja opi jatkuvasti parantamaan brändiisi. Esimerkiksi TikTok on todella hyvä paikka mainostaa brändiä. Kun brändisi kasvaa, harkitse seuraavia askeleita, kuten laajentumista uusille markkina-alueille tai uusien tuotteiden lanseeraamista. Onnittelut! Olet luonut oman vaatemerkin. Pidä kiinni arvoistasi ja innovoi jatkuvasti, jotta voit säilyttää menestyksesi pitkällä aikavälillä. Kiitos, että seurasit oman vaatebrändin luominen videota. Toivotamme sinulle onnea ja menestystä brändisi kanssa. Muistathan tilata kanavan.